Music Pros on perustettu vuonna 1987. Imatralta puuttu kokonaan äänetoistoalan firma. 1993 perustettiin myös äänitysstudio. Saatiin omalle bändille tehtyä kunnon levyjä. Ja silloin vuonna 1996 sitten tipahti Osmos Kosmos, mikä mahdollisti meidän tavoitteet siinä mielessä, että ei tarvinnut enää muita hommia tähän. Videotuotanto meillä tuli tuossa 2000-luvun alussa, kun tehtiin Osmos Kosmos Video Show. Että tässä ollaan nyt viime aikoina kehitetty tällainen MB Virtual Stage, mikä meillä on yksi juttu, mitä tulevaisuudessa tullaan kehittämään. Sitä pystyy hyödyntämään myös yritystapahtumissa. Se pystyy vaihtamaan logoja. Esimerkiksi tuohon päälle tollasen tai sitten tollasen. Visma on ollut meille kyllä tosi hyvä yhteistyökumppani, että meidät ollaan aina otettu siellä niinku vakavasti ja rennosti, että ollaan tultu oikein hyvin toimeen vismalaisten kanssa. Että sieltä ollaan aina saatu apua, kun ollaan tarvittu. 2009 myös baariin laajennettiin. Silloin tuli sitten toinen firma, että Music Pros avoin yhtiö ja sitten perustettiin OC Bar Oy. NetVisorissa on se hyvä puoli, että kun meillä on 2 firmaa, niin ne on samojen tunnusten alla. Eli pystyy vaihtamaan firmaa näin. Ja nyt ootkin toisen firman sivuilla. Ja näin takaisin. Se auttaa meitä tosi paljon työssä. Ja se on silleen ollut tosi mukava ja näppärä käyttää, että se on popparikkoteloonkin niinku iskostunut aika helposti. Että jos se popparit osaa käyttää, niin sitä osaa käyttää ihan kuka vaan. NetVisor auttaa meitä aika paljonkin, helpottaa työntekoa, koska pystyy tekemään kirjanpitohommat ja laskutukset ja myyntireiskontrat ihan missä vaan. Ihan vaikka keikkapussissa. Eli haastavimmissakin olosuhteissa. Suositellaan kyllä ehdottomasti Vismaa ja NetVisoria kaikille muillekin. Kyllä. Ehdottomasti.